Kyllä, mä nimeäisin Joonas Srekin mutkattomimmaksi tyypiksi. Mies on kovin mutkaton. Mä nopeasti soitan ja varmistan. Näyttääkö siltä, että ei olisi? Pitäis olla. Mutkattomin tyyppi on tietenkin meitsi, mutta trukillahan mä en vedä mutkia suoraksi. Aina ensimmäisenä tarjoamassa apua varmasti Outi. Nopea. Timanttisin työn jälkeen. Vitsi, tää on paha, kun mun tekis mieli vastata molemmat, sekä Toni että Joonas, että kummalle mä nyt tän laitan? Ehkä mä laitan Tonille. Pakko on Outi nimetä uudestaan. Jälki on moitteetonta. Kiitos. Työyhteisö. Se jaksaa yllättää joka päivä. Kaikki auttaa kaikkia. Pieni hetki. Joonas, ennemmin porukalla kuin urakalla. Eiks niin? On kuin taitoluistelija trukilla, niin mä voisin vastata tähän meidän yhden työjohtajan Jessen. Sori Jesse. Jesse on jääkiekkoilija. Mä toivottaisin tervetulleeksi meidän porukkaan ihan kaikki.